Tervetuloa Mikkelistä, Olli Ei pysty. Hokkanen. Olli Hokkanen, terve. Terve. Sä et oo kumminkaan niinku ton lihava. Se on tarkoitus. Että sä oot tämmönen kaveri. Niin. No mistäs moinen? Elämäntavasta ja kohta jo harrastuksestakin. Mutta sä ilmeisesti urheilet. No niin, ei ole tietoa, eikä maailman tai Suomen ennätystäkään tiedossa. Paljonko menee päivässä? Terveys ja hampaat siinä menevät. 45 sekuntia. Mutta uintia harrastan silloin tällöin yhdessä illassa. Että kyllä se nyt kävi näin. Mulla on tässä itselläni tämmönen testi, mä koitan. Se on niinku nopeasti juoda, niin vähän miltä tää tuntuu. Nyt kävi näin. Siinä on noin hiilihapot aika. Näin. Koska nyt se on noin monta lasia niinku peräkkäin, niin... Vai onko? No sitä ne on sukulaiset sanonut, että ei se järkevää ole, että terveys ja hampaat siinä menevät, mutta ei ole vielä menneet. Pitääkö se paikkansa, että jos laittaa niinku irti menneen hampaan kokislasiin yöksi, niin se on aamulla, se ei ole enää mitään? Ei. 45. Jos mä rupean tässä kaatelemaan, tässä on esimerkiksi tarkoitus niinku se, että ne mustuu vaan aika tälleen tasaisesti. Niin kuin kotona se seisoo pöydällä niin. Ja on ollut lämpimämpää niin. Pullo on ollut pidempään auki ja se on niin hapokasta. Hiilihapot on niinku kohdallaan. Mikäs sä luulet, että tulee olemaan semmonen ihanne aika? Tää on kokeillut niin 1,5 litraa 3 tunnissa. Mutta se sitten ihan isosta suppilosta ja niinku ison ja paksun letkun kautta. Ja kotona se ei näin hapokasta ole. Olli Hokkanen, 45 sekuntia. Oot sä valmis? Litraa kokista mahdollisimman nopeasti. Kyllä. Pullo on tyhjä. Se meni sinne. Nyt vedetään laseista, niin aika voi olla hieman hitaampi. Hitaampi, joo. Näin. Niin. Paikoillenne valmiit. Hep! Ei jaksa enempää. Ei pysty. Ei yksinkertaisesti pysty nielemään. Nyt kävi näin. Ja tällä kertaa Olli Hokkanen ei tullut ennätystä. Ja nyt... Ei pysty. Terve. Terve.